Havainnoi, pystyykö kääntyy? Pidä vaan, juuri näin. Nostaa sitten heti ylemmäs vaan nyt. Hyvä. Hauppi on aina. Jos ei löydy ylöspäin, niin hauppi on aina. Nyt Veera tiivistä lähemmäs keskikenttää. Just näin. Mini kanssa kapeammalle avauksessa. Elsa valmiina, jos lentää tuossa Veeran yli. Silloin se on sun. Stop! Hienoa. Liike! Myydä!
sisään, verran sisään. Niina, Jaakko! Niina! Keskemmälle. Mistä tuki?
Mini. Okei, okay, Veita! Ota vielä siiri! Veita! Joo!
Hyvä! Hyvä, Elina! Loistavaa, Elsa! Hyvää avaa! Elsa, käänny jo ja pudota vähän. Jos tulee pitkä avaus, niin pitää pudota. Voittakaa mennä. Kiinni puolusta eteenpäin se väli. Vainoiden
selkää, että pystyt joskus kääntyä ihan hyvin. Voit katsoa se aina. Thank you.
kiinni! Elsa ja Mini, jos tulee pitkään, niin nyt
Hyvä Mini! Liiku!
Niin, me vähän lähemmäksi. Oikein syöttö. Veera, te aloite. Oh,
Ja sun on! Ja sun on!
Thank you.
pitää laittaa vähän maailmaa.